Tervehdys! Kello käy eikä hakulista näy. Kuudes viikko hiipii kohti loppuaan ja RKP-puheenjohtaja Anna-Maja Henrikssonkin hiipii jossain Euroopan unionin oikeusministeriön kokouksessa, mutta eiköhän panna tälle nyt jotain uusia takarajoja ja aikarajoja. Nimittäin viikon päästä sunnuntaina ja maanantaina tasavallan presidentti järjestää perinteiset Kultaranta-keskustelut, ei tosin Naantalin Kultarannassa, koska se on remontissa, vaan tuossa presidentin linnassa, mutta ikään sitä voisi olettaa, että Petteri Orpo hallituksen muodostaja haluaisi näissä karkeloissa esiintyä pääministerinä. Jos tämä arpa ei vedä, niin sitten siellä häämättääkin jo Euroopan unionin huippukokous. Toki vasta juhannuksen jälkeen, nimittäin äärimmäisen poikkeuksellisesti Suomi ja Ruotsi ovat saaneet tällä kertaa keploteltua sen huipparin pois juhannukselta sinne seuraavalle viikolle, mitä voidaan ehkä pitää Suomen ja varsinkin Ruotsin EU-historian suurimpana saavutuksena. Mutta siis, jos tämä homma täällä Säätytalossa menisi purkkiin, ensi viikon tiistaina eduskunta voisi valita Petteri Orpon pääministeriksi keskiviikkona ja tasavallan presidentti nimittää uuden hallituksen torstaina. Mennäänkö tällä? Ulkoministeri Pekka Haavisto ilmoittautui odotetusti presidenttiehdokkaaksi. Ei tietenkään vihreiden ehdokkaana, vaan valitsijayhdistyksen. Ja mikä siinä valitsijayhdistyksen ehdokassa? Se on tämä istuva nykyinenkin vuodelta 2018. Kansanliikkeen ehdokkaana on tietysti mukava olla ja nythän ehdokkaita on kaksi liikkeen ehdokasta, nimittäin radalla on jo Liike Nyt ehdokas Jallis Harkimo ja eikö näitä lisää alat pikkuhiljaa tulla, nimittäin tarkkailkaa tilannetta, veikkaan, että myös sosiaalidemokraatit ja keskusta löytävät syksyn tullessa itsestään sen perusluonteen ja havaitsevat, että nehän ovat ikään kuin lähtökohtaisesti jo kansanliikkeitä. Tarkkailkaa tilannetta. Viikonvaihteessa on kaksikin puoluekokousta, jossa puolueet kokoustavat vähän niin kuin vieraalla maalla. Saas nähdä, miten profeetallisiksi ne siellä heittäytyvät. Nimittäin RKP kokoustaa Tampereella, mitä nyt ei perinteisesti pidetä Svenska Folkpartietin minkälaisena äärimmäisenä kannatusydinalueena, ja vihreät puolestaan uskaltautuu peräti Seinäjoelle. Vihreiden tehtävänä on valita puheenjohtaja, ottamatta nyt mitään kantaa ehdokkaisiin Virta ja Hyrkkö, niin sen voi ainakin todeta, että aivan erinomainen puheenjohtaja, puoluesihteeripari olisi Virta ja Laturi, nimittäin on vihreiden entinen puoluesihteeri Panu Laturi peräti Etelä-Pohjanmaalta kotoisin. Ukrainassa tuhoutui tai tuhottiin tiistaina aamuyöstä Dnieperjoen pato Kahovkassa ja tästä nyt on jonkunmoinen arvuuttelu, että kuka mahtaa olla syypää tähän ekokatastrofitemppuun. Tähän voisi tietysti tuntemattoman sotilaan tavoin todeta, että keitähän siellä nyt mahtaisi olla, mutta jätettäköön arvuuttelu sikseen ja odotetaan, kaipa tuokin jonain päivänä selviää, mutta yksi asia on tietysti varmaa, ja se on se, että ei sille padolle olisi käynyt kuinkaan, ellei Venäjä olisi runsas vuosi sitten hyökännyt Ukrainaan. Että pidetään nyt tämmöinen asia kuitenkin mielessä. Täällä kysellään sitä, että pitäisikö Naton antaa Ruotsille jonkinlaiset turvatakuut tälle niin sanotulle harmaalle ajalle, kun Ruotsi vielä odottelee pääsyään porstuessa Naton jäseneksi, ja sitten tietysti kysytään, että pitäisikö Suomenkin osallistua jotenkin tähän. Totta kai Suomi on valmis kantamaan kortensa kekoon. Meillähän sopisi oikein hyvin se, että annetaan esimerkiksi turvatakuut Gotlannille, ja jos ei pidemmäksi aikaa, niin ainakin juhannukseksi.